Haluan silti lupa odotella, nimittäin Jaro on varsin viihdyttäviä otteita pelistä toiseen. Nissi sen kautta Duninille. Dunin saa kovaa painetta, mutta saa pelattua pallon lopulta Manniselle. Manninen lähtee etenemään. Lähteekö itse laukomaan? Kyllä lähtee Manninen ja laukoo pallon maaliin. Aatu Manninen laukoo parista kymmenestä metristä pallon sisään ja MP siirtyy 1-0 johtoon 17 peliminuutilla. Aika varkain tulee tämä maali Jaron painostuksen päätteeksi ja siniset 1-0 johtoon. Maalin tekijänä Aatu Manninen. Uroni joutuu siihen kurottamaan, pallo pysyy pelissä. Grunholm. Sitten Järvinen. Järvinen haastaa boksin kulmalla. Järvisen kääntö oli Sanjalle. Oli Sanja laukaus ja nyt se pomppii maaliin. Nyt se pomppii maaliin ja Jaro tasoittaa 1-1. 77. peliminuutti ja Antoni Oli Sanja onnistuu. Topi Järvisen sisääntulon jälkeen oikealla laidalla on tapahtunut paljon ja nyt se tuottaa myöskin. Kaana Toro. Kovaa taistelua. Sitten Dunin tulee härkämäisesti tähän palloon. Abdelalil ristää. Sitten Olusania pääsee tälle vetopaikkaan ja Olusania upottaa kauden 10. maalinsa ja jatkaa aivan hurjaa maalivirettään siirtämällä Jaron 2-1 johtoon. Antoni Olusania. 10. osuma ja maalipörssin kärkeen siirtyy myöskin tällä maalilla. 20-vuotias peluri on aivan hurjassa iskussa. Kovan taistelun jälkeen pallo pysyy vierasjoukkueella ja Ylisen lopulta. Ja näin päättyy tämä ottelu perjantai-illan ja viikonlopun ykkösen kierroksen avaava ottelu päättyy FF Jaron vierasvoittoon.